No niin, ja oikein hyvää päivää kaikissa suolotella tänään. Nyt tällä kertaa lähdetään pelailemaan, testailemaan pitkästä aikaa lisää demo-testailua luvassa. Ja tällä kertaa luvassa Lego Star Wars The Force Awakensin demo testissä. Ja tosiaankin, tuossa tuli Gravitarus 2 demo testattu, eikä nyt oikein kahto, tuota, mulla on demo-soittulista, beta-soittulista löytyy, että testaillaan. Testalla innostun nyt testaamaan pitkästä aikaa kaikkia demoja, lataisin näitä ison kasaan ja nyt ajattelin näitä pelailla. Ja joo, Star Wars The Force Awakens oli kyllä erittäin hyvä leffa, pakko sanoa tähän alkuun, että hyvä leffa oli ja kävin katsoa se jopa kahdestikin silloin muistan aikana kun tuli. Ja nythän tuli se Soul-leffa, mutta se ei oikein napannut kuin moni päivän kysymys kävi, ootko sinä käynyt katsoa Star Wars Soulun tai ootko sinä katsonut Force Awakenin? Soul, tai mitä mieltä olette Soulusta? Se Soul-leffa ei oikein niinku, oikeesti se ei kuulu mitenkään tarinaan, se oli jotenkin, ei siinä ollut niinku mitään, se oli semmonen ok-leffa, mutta siinä ei ollut mitään niinku uutta tavallaan, että siinä oli mukavassa backstoria Soulusta, mutta ei se niinku, tavallaan ainut mikä oli, miten se tapasi Wookien, miten se sen tapasi, niin se oli siinä yksi semmonen tarina, mutta ei siinä muuta ollut mitään oikein hienoa sitten, että semmoista, niin, ei oikein ollut mitään ihmistä juonta tai muuta siinä, että se oli pikkusen väliosa. Sitten joo, lähdetään testaamaan. Ainut asetus subtitles on. Joo, no nykyään nämä Lego-pelitkin on todella niinku interaktiivisempi. Muistan, että kakkos on niin simppelejä tämmöisiä. Näissä nykyään niin paljon enemmän animaatioa, kutskeneja ja kaikkea tämmöistä, mutta onhan nämä ihan hienoja siis. Grafiikkaa niissä voin parantaa sitten ja joo, lähdetään testaamaan Lego Star Wars The Force Awakensin demoa. Mikäköhän kenttä meille tulee, tai mikä paikka. En ihmettele, vaikka tulisi copyright strikea tästä koko videosta. Mä muistan ihan, kun mä olisin kuvannut tämän aikaisemmin, mutta nyt jos sata muistikuvaa, että onko semmoinen tyyli yksityisenä piilotettuna, tai sitten siinä oli niin paljon copyrightia, että ei sen olisi julkaista. En ole varma. Jotenkin mulla on vaan semmoinen muistikuva, että mä olisin pelannut tämän jo aikaisemmin, mutta katsotaan. Tai sitten se oli eri Star Wars, tai eri Lego-peli, mistä mä tein jonkun testailun. Joo, ihan kun mä olisin tämän pelannut. Siis oikeesti nyt on niin vahva muistikuva, että nyt en kyllä ihan tiedä, onko olisinko jopa pelannut tän aikaisemmin. Tiedän muuten eräs henkilö, joka ainakin taitaa tykätä tästä, vaikka tää on demotestin tai ajan tietää. Erään henkilö ainakin, joka ehkä katsoo tämän, alkaa LL. L.A. Jos katsot tätä, niin tiedän, että tykkäät aika paljon Lego-peleistä, niin. Saatat ehkä jopa katsoa tätä.
minkä Lego-peli? Jonkun mä olin, muistan, että mä olin joskus pari vuotta sitten jonkun Lego-peli testannut, kuvannut. Oliko se mukaan tämä? Ei, nyt ei kyllä ole tarkkaa muista, kun muisti on kyllä muutenkin todella hieno, mutta... Tää oikeesti on niinku... Ei ole tarkkaa muistikoa, että oliko se tämä? Tai ei, se saattoi olla se Lego Movie Video Game vai mikä oli. Joo. Mä lataasin sen taas, mä en tiedä, että miksi mä lataasin, koska mä oon tavallaan jo testannut se, pelannut sitä jo, niin... Miten mä saatan tykiä rikki? Ouch. Miten pääsin niinku ehjänä tonne? Mä oon niinku tällä reilla vaan tää keppi. Kuulkaa, mutta joo, Lego-pelit. No, Lego-pelit on kyllä todella... Onhan ne todella nautintoa, siis mulla tuo Lego Batman Video Movie Game High School, ei ku Video Movie Game, mikä se oli, tuo Lego Batman eka osa, niin mulla on se kakkosella ja sitten on Lego Star Wars, sitkin löytyy nuo, muistan mitkä VI, mitkä ne osat oli, niin löytyy sitten, löytyy tuolla Pleikkari kakkosella sitten ja samoin, no ennen Nintendo DSiillä, mutta kuitenkin ne löytyy sitten. Mitä ihmettä? Onks mä tällä pompata johonkin? Mutta niin, ja sitten löytyy tuolle Lego Hobbit, mikä se on, löytyy tällä pleikkari kolmosella löytyy. No, menetään kyytiin. Miksi se menet on kyytiin? Jaa, se kuoli. Se onks tuo nyt elossa vai ei? No niin, tuhotaas tuo tykki. Jos sen voi tuhota. No niin, sinne lähti. Täydellistä. Joo, onhan tää... On tässä tapahtunut hirveästi muutoksia sitten Black 2 ja Black 3 Lego-pelissä. Muistat se Lego Hobbit, niin siinä oli jotenkin avoinen maailma. Kaikki tehtävät, niin kuin, siinä alussa oli semmoinen hirveä semmoinen maailma, missä pystyi liikkumaan. Ja sitten siinä ei niin kuin muissa, niin kuin, ainakin siinä Lego Star Wars oli niissä vanhoissa, niin oli silleen, että sulla oli tietty tila. Sun piti siitä aina mennä niinku tehtäviin, niin siinä Hobbitissa mä muistin, siinä oli jotenkin semmonen, sulla oli semmonen hirveen pitkä tila, että sä pystyt sille keräämään rahaa ja sulla oli niinku, sä pystyt tehdä kaikkea paljon enemmän niinku kuin vaikka Star Warsi noissa ekoissa ainakin, ja muistan jotenkin, että siinä oli joku semmonen juttu. Siinä oli joku semmonen juttu sitten, että pystyi paljon enemmän tilaa oli, että siinä Hobbitissa, että siinä pystytte avoimessa maailmassa. Se oli vähän niin kuin iso avoin maailma. Siinä pystytte niin kuin menemään eri tehtäviin. Eri tehtäviin sitten. Mihin meidän niin kuin tarkoitus mennä? Ei meidän tänne varmaan tarkoitus mennä, mutta kerätään nyt rahat. Tuosta kiva saada täyteen tuo mittari. Se on tärkeä näissä. BB-8. Tarvitaan Chewbacca. Mutta niin, tuo Solleffa, sehän tosiaan
kertoo vähän niinku NS Solon tarina, että mistä se kaikki on lähtenyt liikkeelle, mistä se on saanut sen oman aluksensa ja tota, rei tarvitaan tähän. Niin se kertoo vähän siitä sitten mistä kaikki on silleen lähti liikkeelle, sitten siinä myös tapahtui, että tämä on kaikki spoileri, mä oon sanonut tähän sisällä tää spoilausta, mutta tota. Sitten siinä oli niinku mitäs muuta. Niin, no miten Chewbacca, miten se on tota, miten se tapaa Solon. Se siinä oli kerrottu sitten. Miten mä pääsen ton ylös? Hello. Tässä jollain tapaa päästä. Ei yhtään mitä tää vaikuttaa mihinkään elämään, mutta. Hetkonen, nyt mä tajusin. Nyt mä tajusin, mitä mä hajottaa tää. Sitten mä rakentaa se tohon oikealle. Tajusinko näin? Kyllä, juurikin näin. Ja sitten tällä pystyy. Hetkonen, mikä palapeli tässä? Ja sitten reillä mä pystyn tosta kiipeämään. Okei, toimii. Työnnä. Noin. Okei, nyt pitää tulla hitaalta. Tonne, boom! Yes, wow! Yes, wow! Tääkin, että nää puhuu tässä on niin erilaista. Päiväkysymys onkin, että miten sinä tykkäät? Tykkäätkö sinä pelata Lego-pelejä? Mä tykkään noita vanhoja, mulla vieläkin on ne, niitä on tullut vieläkin pelattua. Yhden kaverin kanssa, niin siinä kerättiin kaikki. Koitettiin kaikki kerätä ja pakko sanoa, että siinä välillä on todella niin outoja asioita, esimerkiksi Lego Batmanskin. Mistä sä niin kun löysit noita, mistä löytyy minikittejä? Mä en tiedä millä nimellä tässä on Power, sitten on ne punaiset Power Bricksit on olemassa myös. Ja, mutta niin kun oli niin outoja systeemiä, mistä sai niin kun paikkoja. Eli hirveän vaikea, että piti YouTubesta katsoa sitten, että mistä löysi niin kun jotain niitä minikittejä, ne oli joskus vähän haastavia löytää. Puuttuva rengas. Pyöritä. Hei, tuolla on minikitti tuolla ylhäällä. Siitä puheella. Miten mä tonne pääsen? En tiedä. Ei ehkä tän demo tarkoitus etsiä. Tee minikitteensä. Oh god. Juu. Onko vähän niinku. Onko vähän vaikeampaa. Apua. Välillä ampuu vattuunolle osumeen laaserilla. Tum, tum. Oh god. Tässä on kyllä niin paljon uutta, että huhu. Mutta sinä jos katsot L-henkilö, en kerro nimiä, mutta jos katsot tätä, niin mitä oot sä pelannut tätä peliä? Tiedät, sä oot pelannut aika paljon Lego-pelejä. Löytyy sulta. Mitä muut tykkäätte? Päivän kysymys, mitä muut tykkäätte Lego-peleistä? Tuolla on tuo kilpi. Miten mä saan tuon rikki?
Ja mä saan tohon damagea. Aa, tää aluksen avulla vissinkin. Tuo laseri ärsyttää. Mitä? Kuolkaa. Vittu tekee damagea. Se kerkee niinku ammut pari kertaa sit. No niin, sieltä joku alus pommittaa meitä. Kuole, kuole. Mitäs nyt tapahtuu? Hey, what's that? I think they shot something off those storage cases. Moni BB, et mene sisään. Cool. Tää tällä taistella. Vaan taas sähköiskuja. Kumpi on, milloin sun peha on? BB8 vai RD? R2, D2? Vai 3CPO? Mitäs täällä tehdään? Aa, hakkerointia. Onnistui. Nyt kun tää tykki ampuu kaikki. Boom. Tun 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 tun. No niin, saatiin tuo alas. Tuotaan tuotosta ja cool. Ei tää on siistiä kyllä nää leikopelit. Niin siistiksi tehty nykyään, että sieltä kuolee. Mä muistan, siinä Star Wars oli yksi semmonen avaruuskohta, missä pystyi myös ampuu aluksi. The garbage will do. No ihan kuin leffasta. Ihan kuin leffasta. Tuhotaan meidän aluskin tosta. Kaikki rahat vaan pois. Mitä silmät ei näe, sen sydän ymmärtää. Totuutta etsii kestämään. Ja tänään, ehkä tänään. Tää vaan papaa noin rahaa tänne. Okei. Okay. Joku näitä kerkee kaikkeessa hakemaan, kun nää katoaa sekunnin päästä. Estään se arikki. Eikö jaa, tää on tää piilopaikka taas. Kaikki vaan. Eikö tänne vielä jotain? Täällä on kaikkea. Mitä näin me piilojutut on? Nypä se piilo näihin laatikoissa. Mitä niillä on surmi hyötyy noilla laatikoilla, että tuonne pääsee piiloon. Okei, tuon tätä räjäytettävää tosta, me ei enää hyödytä mitään. No niin, nyt vaan vihdoinkin ottaa. Okei, lisää rahaa. Mitä pukuja näillä on? Neljä X, kolme X. On tää X-raha määrin.
Ai, niin saaks tässä jotain kertoimia, kun tappaa näitä vihollisia vai? Olis kiva saada tuo mittari täyteen, mutta mä en tiedä onnistutaan, kun me sinne kuoltiin äsken niin monta kertaa. Mun ääni on taas tämmönen. Mutta mitä muuta GTAsta? Joo! Tästä voisi sanoa Lego Star Wars Force Awakens. En mä tiedä. Aha, SN1F4, unlokattu. Jos miettii, että kumpi on niinku parempi, tuo Last Jedi, Last Jedi vai Force Awakens? Ehkä Force Awakens. Last Jedikin oli ihan siisti. Ihan hieno. Kaikki Star Wars töitä hieno, ne täytyy ainakin katsoa leffossa. 3D:nä. Kaikki rahaa pitää kerätä pois. Onko täällä vielä? Mitäs me tällä voitan tehdä tällä botilla? Ni. Aa. Yes, that should do the job. Okei, me voidaan kaivaa kaikki kuopat. Todella tärkeä. Täällä oli jossain lisää näitä. Wow, löydettiin tälle käyttöä tälle hahmolle. Tää kyllä ajaa siihen tahtiin, että ilman kun sitä kuoppia saa tehtyä. Mutta kuten näette, niin kaunista on tää. Graafisesti näkyy, katsotte näitä hahmoja, niin eikö näytäkin paljon niin kuin hienommalta. Hienommalta kuin nuo edelliset vanhat Star Wars, noilla kakkosilla, noilla on totta kai uusi konsoli, niin on grafiikkaa kaikki erilaista, mutta näyttää niin paljon kauniimmalta. Kauniimmalta kaikki ulkoisesti. Graafisesti ja muutenkin parannuksia huomattavasti. Tarinallisesti enää puhuu enemmän ja muutenkin. Okei, onks mä tarkoitus niinku tuo tykkila launchata vai? Miten me saadaan tuon liikutettu? Haloo, miten me... Ei kun niin, me tuhotaan tää joo, tottakai. Rakennetaan tällä. No niin. Tässä on vähän tälle, että aina hajottaa välillä, et se. Okei. Okay. Niin me tuotaan tuo muuri tosta. Päästään taas ampuun. Tai ei, uuteen tykkiin päästään ampuun. Dori! Mitä? Tää on kuin granat launcher. Tää ei oo enää tommonen samalla tykki kuin äsken, eli ei oo mun laseri. Tää on joku pikkusen häjyympi. Joo. I'm hit, sit se tuo osuu tuohon muuriin. Näinkään. Veikkaanko oikein? Kyllä. Se osuu muuriin. Me ei pitänyt, ei oltais voitu ampua ainakaan sitä muuria tuolla tykillä. Oh yeah! Päättyyks tää tähän? Oliks tää mukaan näin lyhyt? Voiko nykyään kuulua myös avaruusajelua? Se nykyään oli erikseen omat tehtävät, mutta voiko tässä kuulua nykyään samaan? Voidaanko me lentää aluksellekin tässä jaksossa? Vissiin.
is. I can do this. I can do this. I can do this. I can do this. Tuo vähän ehkä leikopeli lisäys, tommonen torni mikä. That's my precious. Stay low, it confuses our tracking. I'm going low. Low. No niin, päästäänkö me ohjaamaan kohta? Vai ollaanko me tykissä? Kyllä ohjaamaan. No niin, eli samassa tehtävässä päästään Millennium Falconilla päästään ohjaamaan. Vähän siisti. Woohoo! Nice shot! Okei, nyt on semmoista mättöä, että sä vaan tässä vaan niinku, no okei, tässä on kyllä tarkoituskin, että mennään vaan eteenpäin. Nyt on semmoista, ei nää niinku yhtään mitään. Menee vaan rinkuloista ja saa niistä vähän raheita ja... God. Osuu niihin rinkuloihin. Yes, true jedi. Come on. Saatiin se. Nyt ei enää millään väliä. Niin, ja sitten kuoppaan. Okei, on tässä vähän automaattista. Boosti saapas. Oh god. Oh god. Ah, meillä on vapaan lentämistä nyt. Okei, miksi mä kerään rahaa enää? Mulla on true jedi, en mä tartte. Woohoo! Where did you learn to shoot like that? I don't know. I just shoot. Ja yksi vielä. Come on. Jaa, tossa näkyy kartta. Kartassakin näkyy punaisia pisteitä. Onks tää se War Thunder? Okei, nyt kuu takaohjaa meitä. Okei, nyt boostia päälle. Päästään karkuun. Sinne meni. Okei, but remember you asked for it. Are we really doing this? Kyllä, me tehdään tämä. Ei saa ampuu, apua meitä takajahdataan. Ai nyt tää tekee tän maagisen hattutempu. Boom. Ja siihen päättyy. BB-8 said the location of the resistance bases need to know. If I'm taking you there, I need to know. You gotta tell us where your base is. Between us, I'm not with the resistance, okay? I'm just trying to get away from the First Order. If you tell us where the base is, I'll get you there first. Deal? So where's your base? The Illenium system! Yeah, the Illenium system, that's the one. Get us there as fast as you can. Forgive me. I feel it again. The pull to the light. Supreme Leader senses it. Show me again the power of the darkness. And I will let nothing stand in our way. Show me, Grandfather. Sir, we were unable to acquire the droid on Jakku. It escaped capture aboard a stolen Corellian YT model freighter. The droid stole a freighter? Not exactly, sir. It had help. FM-2187. The two were accompanied by a girl. What girl?
Thank you for playing. No kiitos. Eipä kuule kestä. Pitihän Force Awakens demo tästä. Joo, en ollut tätä pelon aikaisemmin. Tämä oli... Se olikin tota... Toi... Sekoitin varmaan tuohon Lego Video Movie Gameen. Oho, mutta... Tää oli tässä. Tämä testailu. Päivän kysymys, mitä pelaatko sinä Lego-pelejä ja mitä mieltä sanoit tästä? Kerro ihmeessä. Mietteitäsi ja mielipiteitäsi Lego-peleistä tonne alas. Ja jos katsot siellä L, ketä tarkoitin, niin mitä? Oletko sinä vetänyt tämän läpi? Totta, kyllä. Lego, ei näitä muuta ole hirveästi tullut, kun näitä demoja testailtuu ja tälleen näin, mutta joo. Ihan hyvä lyhyt, jälleen kerran lyhyt ytimikäs demo. Sain semmosen pienen pintaraapasun, millainen peli on kyseessä. Niin kuin demo on tarkoitus olla. Gravity Rush 2 demo oli kyllä aivan loistava. Mä annan tällä arvosanaksi 4-5, 9-10. Ja miksi 4-5? En mä tiedä. Koska, no oli vähän lyhyt. En mä muista osaa sanoa, miksi mä antaisin sen, miksi sitä yksi puuttuu. Tää nyt ei vaan ehkä ollut niin, mutta en tiedä tuleeko copyright strikeja näistä kaikista Star Warsin tunnareista. Miten YouTube ottaa tämmöstä videopelistä nää. Ne teki tyhmästi Ratchet & Clankin kanssa, että siinähän oli leffakohtauksia sitten. Laitoin YouTubeen sen videon, niin siitä on 5 päivää, niin sitten otti pois ne kaikki ne leffakohtaukset tyhmästi. Pelinkin heti oli jälkeenpäin sille, että joo hei, tässä on leffakohtaukset tässä pelistä, ei me voi YouTubessa näitä näyttää. Joo, ehkä siinä seuraavia demo-testailujen pariin. Kannattaa katsoa Gravity Rush 2 demo. Testattiin tuossa ennen tätä todennäköisesti ehkä. Ja Battlefield 4 löytyy ehkä video myös. Joo. Unravel 2 läpipelut tulossa. Ja seuraavia demo- ja beta-testailujen pariin. Battlefield V beta, open beta odottelen kovasti. Siinä on yksi seuraava beta-testailu sitten. Joo. Eikä siinä. Näihin kuviin, näihin tunneille, muistakaa tykätä, jos pitää kommentoida, kun sä sieltä tilatkaan, niin tapahtuu ensimmäisenä, muistakaa katsoa kuvaukset, tärkeät linkit, muut tiedot. Seuraavan kertaan lisää demotestailuja. Se on morjesta, moi!